tukkia tappelijana tunnetun Halmeen suun ja lopettaa tämän uhaamisen. Halme painoi ottelun alussa voimalla päälle, mutta Kihlström suojautui ja vastaanotti hallitsevan mestarin moukaroinnin ilmeettömästi. Läpitulleet iskut Kihlström kuittasi omilla nopeilla ja napakoilla suorillaan. Viidennessä erässä Halme alkoi väsyä ja vaikutti passiiviselta. Tunnelma nousi kattoon ja yleisö innostui, kun killeri Kihlström painoi päälle ja hakkasi Viikinkiä kuin hiekkasäkkiä. Mutta sitten kehätuomari Esa Lehtosaari yllättäen keskeytti ottelun ja julisti Kihlströmin voittajaksi teknisellä tyrmäyksellä, vaikka Halme oli vielä pystyssä. Yleisö raivostui ja Toni Halme ei uskonut tuomiota todeksi. Seura alkoi sataa kehään ja Halme tarttui mikkiin purkamaan voimasanaviestiään tuomarille. Toinen otti vähintään 10 lyöntiä, et en tiedä kuinka mä olisi ottanut vastaan niitä lyöntiä, jos nurin asti mennyt. Mutta näytti pysyvän pystyssä kuitenkin. Näytti pysyvän pystyssä, pitääkö ihminen tappaa pystyyn, jos ei jalat pysyy vaan pystyssä. Nyrkkeilyhän ei ole mitään tappamista ja nyrkkeily oli sen verran vaaralliseksi muutenkin, että eihän tää ole katutappelua kuitenkaan. Kihlström lupasi Halmeelle uusinnan koska tahansa. Ammattinyrkkeilyotteluna sinäkin olisit jatkanut vielä tuomarin sijassa tuota ottelua. No sanotaan, että vaikea mä sille sanon, koska aina ulkopuolella katsoo se tilanteen niin eri lailla. Kyllä mä niinku itse sitä mieltä olen, että kyllä Toni olisi pystynyt jatkaa sitä vielä. Toni Halme antoi täyslaidallisen palautetta liitolle ja tuomarille. Ensinnäkin liitto voi hyppää. Se on erotuomari. Kyllä sekin nyt kansakoulu voisi käydä loppuun saada. Oppii lukea, laskea ja saada katsoa mitä säännöt on. Jos se epäilee, että mua hädässä, niin mä ammattinyrkkeys voi laskea ensinnäkin seisalteen lukuun. Ja mä elän tän takia, mä kuolen tän takia. Niin tälleen soturi sitten nöyrytetään. Jos taas vaan vielä ne eroja, niin mä en tän nyrkkeilynä koskaan. Itse.